Niin. Se on hyvä, että minä sulle vähän juttelen. Sä voit keskittyä siihen. Ei ihan vielä. Hyvä. Oi vitsi, täällä tarvis aurinkolasit, upea keli. Ehkä minun sen takia särkee päähän, kun joutuu siristelemään. Okei, sieltä tulee sit helluja lutteja, koivia. Yes. No niin. Moi. Hieno poika. Laukka. Laukka. Hyvä. Hyvä. Ja ei oo hätä. Superpena. Joo, mennään kotipäin. Niin, tänään ei oo pitkä lenkki. Tänään tällainen tutustutaan tähän ajatukseen, että käydään kahdestaan lenkillä ilman, että on muita poneja mukana. Niin, Pena on hieno, Pena on taitava. Ja söpö. Sä oot niin söpö. Aha. Hyvä, ja ravi. Ja sit laukata. Ravi, saat mun puolesta mennä niin kovaa kuin haluat. Superpentti. Ja siellä suhtaudut niin hienosti noihin autoihin ja mopoihin nähtävästi ainakin tällä perusteella. 1 vai 2 autoa. Ja sit se mopo. 1 auto. Ai ja helluja luppe, totta. Ja olithan siellä silloin Rameri ja Ossi ja meidän kanssa lenkillä. Mut nyt se ihan itekseen ja silti menee hienosti. Vautsi vau. Ei tarvii ravata, kun on kävele.